Vuonna 1965 vietettiin ensimmäisiä Helsingin Bach-viikkoja. Perustajana oli Heinz Hoffmann ja Cantores Minores -poikakuoro. Tätä festivaalia on sen jälkeen vietetty joka viides vuosi, ja nyt tänä vuonna on 11 festivaalit kyseessä. Festivaali alkaa sunnuntaina 25. päivä, ja silloin saksalaisessa kirkossa Tapiolan kamarikoralla ollaan Bachin motetteja. Sitten ohjelmistossa on seuraavana päivänä Bachin hääkantaatteja, torstai-iltana tuomiokirkossa Bachin urkumusiikkia, ja festivaali päättyy upeaan Bachin homolimessuun Helsingin tuomiokirkossa Cantores Minores -kuoron, solistien ja suomalaisen barokkiorkesterin voimin.